Nimeni on Flora. Olen 18-vuotias. Laitit aamiaista. Juu. Ole hyvä. Voimmeko laittaa TV:n päälle? Tietysti voidaan. Tervetuloa Fantastic Farmille. Minun nimeni on Mika LPS-uutisista päivää. Millaista on elämä maatilalla? Sen saatte tietää täällä ja nyt, joten pysykää kanavalla. Mikä sinun nimesi on? Olen Flora. Ja kuinka kauan olet työskennellyt täällä, Flora? Olen työskennellyt kohta jo vuoden. Onko maatilalla työskentely hankalaa? Tai onko se melkein liian helppoa? Mitä sanoisit? Minun mielestäni maatilalla työskentely on joskus helppoa, joskus hauskaa ja joskus hankalaa. Siinä on 3 H:ta, joka maatilalla työskentely on. Eli vaihtelee paljon. Kyllä, riippuu hyvin paljon, millaisia tuloeläimet ovat oikeastaan. Selvä, kiitos. Kiitos. Mikä sinun nimesi on? Erik. Ja mikä sinun työsi täällä on, Erik? Työskentelen kahvilassa, myyn pullia ja mehuja ja kakkuja ja maitoa. Haluatko maitoa? Haluatko? Ei kiitos. En pidä maidosta. Voiko tuon leikata ulos? Eikö? No voi. Anteeksi herra. Herätys.